Moi kaikki, täällä Jalkkis Jonne takas uudessa videossa. Tästä ei tule niin pitkä video siksi, kun mä halusin sanoa, että mä tein oman ei Jalkkisjengin vaan pro-jengi. Joo, mulla on myös Okulalla, sen nimi on Feikki Jonnet. Mä katson mitä tapahtuu, jos mä laitan Tässä on yksi feikki Jonnet. No, tässä on enemmän kuin yksi feikki Jonnet, mutta niinku kakkosluokan Jonnet, 2B Jonnet, 2A Jonnet, 3T Jonnet, älkää sellaisen, vaan menkää tähän feikki Jonnet, missä Snipples ja Glow myös. Siinä pitäisi lukea, tulkaa pelaa Jalkkisjongen kanssa. Ja jos te olette helpommin, sit vaan pausatkaa tää video ja laittakaa jotain jengitunnismerkkiä ja sen pitäisi laittaa. Kato mulle. Siis joo, sillä. Mut mä lopetan tän videon